Energian hallinta suuressa rakennuksessa tai instituutiossa, kuten koulussa, voi olla iso haaste. Salu Smart Home-järjestelmä päivittää kaupallisen lämmitysjärjestelmän helposti asennettavilla tuotteilla, kuten hallinnalla, ikkunasensoreilla, termostaateilla ja älypistokkeilla. Kytkettynä langattomasti. Näitä voidaan hallita sekä järjestelmän hallinnan että käyttäjän kautta, saatavilla omalla kielelläsi. Ne antavat sinulle mahdollisuuden hallita lämmitystäsi digitaalisesti. Päivitetyillä tiedoilla saat lämpötilatiedot jokaisesta tilasta erikseen. Monet älyominaisuudet antavat sinulle mahdollisuuden nähdä kaikki lämmitykseen ja energiankulutukseen liittyvät tiedot. Voit tarkastella tiloja ja huomata avoimet ikkunat. Salus auttaa sinua säästämään lämmityksessä, antaen täyden näkymän kaikilla laitteillasi. Salus Controls.